aiheeseen ja jaan täältä tuon meidän maakuntaohjelman kuvasivun, koska se aika kivasti kuvaa koko tätä meidän maakuntaohjelman ydintä ja ideaa. Katsotaan, saanko mä vielä sen tuohon esitystilaan. Nyt se lähti esitystilaan. Eli maakuntaohjelmahan on tehty todellakin hyvin laajassa yhteistyössä ja se on keskeinen strateginen asiakirja meille kaikille ja linjaa Etelä-Savon kehittämisen tavoitteet ja painopisteet tuleville vuosille. Se siis toimii maakunnan yhteisenä kehittämiskehyksenä ja ohjaa aluekehittämisen rahoitusta, hanketoimintaa ja myös eri toimijoiden välistä yhteistyötä. Tuo perusajatus näkyy tuossa etusivulla hyvin: tulevaisuutta yhdessä rakentava Etelä-Savo. Se ei ole erillinen teema, vaan koko strategia läpileikkaava ja nimittävä teema, joka korostaa yhteistyötä, kumppanuuksia ja sitä, että meillä pitää olla yhteinen suunta. Ohjelman toimeenpano perustuu ajatuksen siitä, että Etelä-Savon kehittäminen on yhteinen tehtävä, johon osallistuvat kunnat, elinkeinoelämä, yritykset, yliopistot, tutkimuslaitokset, oppilaitokset, järjestöt ja muut sidosryhmät yhdessä Maakuntaliiton ja Itä-Suomen elinvoimakeskuksen kanssa. Maakuntaohjelmassa on varsinaisia strategisia teemoja tällä kertaa 3. Ensiksi on tuo Etelä-Savo globaalien ratkaisujen tarjoajana, josta meillä oli tietoisku numero 1. Se korostaa TKI-toimintaa, osaamista, uudistumista, kansainvälistymistä ja kykyyn vastata yhteiskunnallisiin haasteisiin. Tänä päivänä on vuorossa toinen teema, laadukkaan elämän Etelä-Savo, jossa painopiste on asukkaiden hyvinvoinnissa, palveluissa, elinympäristön vetovoimassa, saavutettavuudessa ja arjen sujuvuudessa. Kolmantena teemana meillä on luonnostaan vahva Etelä-Savo, joka nojaa maakunnan luonnonvaroihin ja niiden kestävään käyttöön ja ympäristövastuulliseen kehittämiseen. Tuosta teemasta meillä on tietoisku sitten seuraavana. Ensi viikolla käytännössä. Näitä teemoja tukevat maakuntaohjelmassa määritellyt läpileikkaavat kehittämisteemat. Ne on koottu tuohon kuvan vasemmalle ja niitä ovat siis hyvinvointi, osaaminen, yrittäjyys, kilpailukyky, kokonaisturvallisuus sekä ilmastonmuutoksen sopeutuminen ja hillintä. Näiden teemojen läpi ohjataan kaikkea maakuntaohjelman toimeenpanoa ja kehittämisimpulsseja, ja ne näkyvät kaikissa strategisissa kokonaisuuksissa. Ne tulevat siis teille hyvin tutuksi seuraavan 4 vuoden aikana. Toimeenpanon näkökulmasta on olennaista ymmärtää, että maakuntaohjelma on ohjaava asiakirja. Se luo yhteisen viitekehyksen kehittämistyölle ja toimii lähtökohtana muun muassa rahoituksen suuntaamiselle ja hankkeiden valmistelulle. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että ohjelman tavoitteet ja nämä painotukset tulisi tunnistaa ja tehdä näkyväksi kaikessa kehittämistyössä seuraavan 4 vuoden aikana. Maakuntaohjelma kytkeytyy vahvasti myös Etelä-Savon älykkään erikoistumisen strategiaan. Siinä meillä on maakunnan keskeiset tutut kärjet, metsä, vesi, ruoka, mutta myöskin matkailu ja uutena digitalous. Aikaisemminhan meillä oli tuossa 5. kärkenä hyvinvointi, joka nyt on siirtynyt tuonne läpileikkaaviin teemoihin ja josta tänäänkin todella paljon puhutaan. Älykkään erikoistumisen kärkien varassa kehitämme hyvin pitkälti maakunnan osaamista, tutkimus- ja innovaatiotoimintaa, ja ne rakentuvat konkreettisesti hanketoiminnassa ja erilaisissa kehittämisverkostoissa ja klustereissa. Pian siirrymme varsinaisesti asiantuntijoiden puheenvuoroihin,
Ja toivon, että tämän tilaisuuden jälkeen Etelä-Savon maakuntaohjelma näyttäytyy teille ennen kaikkea käytännön työkaluna. Se on asiakirja, johon voi nojata omassa työssä ja jonka kautta yhteinen tekeminen varmasti kirkastuu. Näillä sanoilla toivotan teille antoisaa tietoiskua ja rakentavaa keskustelua Etelä-Savon tulevaisuuden suunnasta. Ja suuret kiitokset kaikille teille, että olette mukana. Ja seuraavaksi siirränkin puheenvuoron sitten meidän asiantuntijoille. Ja Marko Tantto saa aloittaa. Ole hyvä. Tai oikeastaan varmaan minä aloittelen. Selvä. Tässä. Marko ystävällisesti jakaa meidän yhteisesitystä. Ja Ole hyvä, Eveliina. Tosiaan olen Pekkasen Eveliina, kehittämispäällikkönä Etelä-Savon maakuntaliitossa. Ja jos laitetaan vielä se sydänkuvio tuosta seuraavasta diasta näkyviin, niin aloitellaan tosiaan tätä laadukkaan elämän Etelä-Savo-kokonaisuutta, josta Merja jo otsikkotasolla kertoikin. Ja tosiaan minä aloittelen näillä 2 ekalla osiolla, jotka keskittyvät sitten oikeastaan niin kuin osallisuuteen ja kulttuuri- ja luoviin aloihin. Ja sitten vielä sivuan, ennen kuin päästän kollega Markon ääneen aluesuunnittelu- ja liikennenäkökulmasta, niin sivuan läpileikkaavaa hyvinvointiteemaa. Ja sitten lähdemme liikkeelle tästä aktiiviset osallistuvat asukkaat, joka seuraavalla dialla on poimittu meidän 4 keskeistä toimenpidevalintaa. Ja kumppanuuksista onkin puhuttu nyt ihan kaikissa aiemmissa kokonaisuuksissa, ja Merjakin tuossa mainitsi, niin myös tässä tavallaan asukasosallisuusnäkökulmassa se on otettu sellaisesta lähtökohdasta, että julkinen, yksityinen ja kolmas sektori on niin kuin keskeisiä toimijoita, jotka luovat näitä kumppanuuksia, toimivat jo koko ajan erilaisilla uudenlaisilla innovatiivisilla tavoilla, ja edelleen niitä on syytä meidän kehittää ihan siitä syystä, että osallisuus vahvistuu ja saadaan meidän asukkaat mukaan monenlaiseen kehittämistoimintaan. Toisena nostona tässä on sitten digiosallisuus ja ylipäänsä palveluiden yhdenvertainen saatavuus ja saavutettavuus. Eli kaikki me ja kaiken ikäiset eteläsavolaiset me olemme oikeutettuja siihen, että meillä on palvelut saavutettavissa. Kriisinkestävyys ja tämä resilienssiteema nousee myös monissa erilaisissa kehittämisasioissa. Ja tässä sitä tarkastellaan nyt enemmän tämmöisenä yhteisöllisenä resilienssinä. Ja asukasyhdistys- ja kylätoiminta nähdään nimenomaan semmoisina keskeisinä tekijöinä, jotka meidän pitää täällä maakunnassa pitää elävänä ja toimivana. Jos esimerkiksi kriisitilanteissa se on keskeistä, että nämä toimijat, jotka on siellä tavallaan asukkaiden lähellä, niin niiden toimintaedellytykset ovat kunnossa. Sitten 4. asiana, ei suinkaan vähäisimpänä, on nostettu nuoret. Ja se, että nuoret on nostettu tähän omaksi kohdaksi, ei mitenkään poista sitä, että meillä on paljon ikäihmisiä ja todella paljon pitää huomioida sitä maakunnan rakennetta, mutta se, että me saataisiin nuoret tuntemaan kotiseuturakkautta ja kokemaan jonkinlaista tulevaisuususkoa täällä, että täällä meidän maakunnassa pystyy elämään ja asumaan ja nuorena ja vanhana ja ehkä palaamaan opintojen jälkeen ja muuta, niin se on meille hyvin tärkeä ja hyvin haastava on tämä tulevaisuususko asia, ja sitä hän on valtakunnallisesti paljon nostettu, että se ikään kuin murenee ja horjuu, ja siitä on nyt muun muassa OKM julkaissut raportin Nuorten tulevaisuususko horjuu, jossa on sitten myös toimenpiteitä, jotka varmaan tukevat myös sitä, mitä täällä Etelä-Savossa yritetään tehdä. Ja keskeistä on se, että nämä osallisuuden toimintatavat on hyviä ja toimivia, ja vaikuttamismahdollisuudet ovat sellaisia, että aidosti päästään mukaan. Ja toisena kokonaisuudena hypätään sitten tähän kulttuuri- ja luoviin aloihin, ja me nähdään totta kai elinvoiman lähteenä. Ja tässä nyt on myös 4 eri nostoa. Ensimmäisenä kulttuuriperintö ja sitten meidän alueellinen identiteetti, jonka vahvistaminen on varmasti tarpeen. Me ollaan kaikki tietoisia siitä, että meillä on oma leimaista tätä sekä
aineetonta että aineellista kulttuuriperintöä, ja meidän paikallisuus ja historia on asioita, joita meidän pitää tuoda enemmän näkyväksi, ja me voidaan pitää entistä enemmän yllä sitä tietoutta siitä ja tuotteistaa ja saada matkailuun siitä hyvää potkua, ja kulttuurimatkailu on meille hyvä mahdollisuus. Ja meillä kaikillahan on oikeus taiteeseen ja kulttuuriin, ja tämä niin kuin yhdenvertainen saatavuus ja saavutettavuus on nostettu keskeiseksi tekijäksi. Ja sekä yksilöiden että yhteisöjen osallisuus, hyvinvointi ja resilienssi totta kai parantuvat siitä, kun nämä asiat toteutuvat. Ja esimerkiksi kaikukortin laajeneminen vaikka koko maakuntaan voisi olla sellainen asia, jossa päästään vähän eteenpäin. Sitten luovat alat ja tapahtumateollisuus on asioita, jotka pitää saada toimimaan, eli näitä toimintaedellytyksiä pyritään parantamaan. Ja tässä nähdään sitten keskeisenä se, että meillä on toimivia alueellisia, ylimaakunnallisia, kansainvälisiä yhteistyöverkostoja. Ja tässä itäsuomalaisessa yhteistyössähän meillä on paljon tehty, no vaikkapa Saimaa-ilmiö, joka oli tämä kulttuuripääkaupunkihaku, niin siitä jäi tosi paljon hyviä käytäntöjä. Ja edelleenkin se itäsuomalainen yhteistyö on voimissaan ja sitä koko ajan tehdään entistä enemmän. Meillä on paljon verkostoja, niin kuin, missä tehdään tätä itäsuomalaista yhteistyötä ja työryhmiä. Ja edelleen sitä todellakin niin kuin halutaan jatkaa ja nähdään, että yhdessä me ollaan paljon vahvempia sitten. Sitten viimeisenä kohtana tässä on tämä elinkeinon näkökulma, ja kulttuuri- ja luovan alan toimijat pystytään pitämään elinvoimaisina siten, että tätä monialaista yhteistyötä lisätään, ja myös niin kuin rahoituksissa huomioidaan se, että se menee yli toimialojen ne rahoitukset, mitä haetaan. Ja luova talous pitää ylipäänsä tunnistaa paremmin, ja se, että luova ala on paitsi, että se on aluetalouden kannalta merkittävä, niin se, että sieltä pystyy ammentamaan tosi paljon osaamista ja tämmöistä tuoreutta niin kuin kaikille muillekin toimialoille ja meidän elinkeinoelämään. Ja tietenkään taidetta itsessään me ei haluta unohtaa, ja taiteen tekijät ja kulttuurin tekijät ja se arvostus on meille jollakin keinoin kyllä saatava entistä vahvemmaksi. Ja kulttuuri- ja luovien alojen osalta näitä päätavoitteita lähdetään sitten tarkentamaan tämmöisellä kulttuuri- ja luovien alojen ohjelmalla, jota nyt varmasti tänä keväänä jo aloitellaan ja pyritään sitäkin aika osallistavasti tekemään. Ja sitten tosiaan hypätään, ennen kuin päästään kollega Markon käymään näitä muita pallukoita, niin hypätään tähän hyvinvointiin. Ja tästä nyt hyvin tämmöinen vain muutama poiminta otettuna, kuten Merja tuossa totesi, että tämähän leikkaa läpi sekä tämän meidän maakuntaohjelman ja älykkään erikoistumisen strategian. Ja hyvinvointi ja terveys ilman muuta on kokonaisvaltainen ilmiö, ja yksilö, yhteisö, ympäristö ja kulttuuri ja niiden vuorovaikutus muodostaa sen perustan hyvinvoinnille. Ja tosiaan se leikkaa nämä kaikki kehittämiskärjet, jotka tuossakin kuviossa, mitä Merja äsken isompana näytti, niin näkyy. Ja yksilön näkökulmasta se toimeentulo ja tietysti niin kuin työllisyys on tosi keskeistä. Ja tämähän on sitten muutamina muina nostoina nostettu se, että edelleenkin nuo jo aiemmin mainitut yhdenvertaiset palvelut ja niiden saatavuus, turvallisuus, resilienssikyky, sitten kokemus osallisuudesta ja totta kai hyvä, puhdas ja turvallinen elinympäristö on niitä asioita, jotka luo meille niin kuin tätä laadukasta elämää ja sujuvaa arkea, jonka teeman äärellä tänään ollaan. Ja sosiaalisen kestävyyden näkökulmastahan meillä nämä pitkät etäisyydet ja korkea ikärakenne niitä haasteita luo. Hyvinvointiyrittäjyys on semmoinen yksi mahdollisuus meidän maakunnassa. Ja tässä nyt on nostettu esimerkkinä luovat alat, luontolähtöisyys, taide- ja kulttuurilähtöiset menetelmät ja niiden hyödyntäminen, totta kai tekoäly ja digitaalisuuden hyödyntäminen vahvemmin, ennakoiva, ennaltaehkäisevä ja personoitu hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Nähdään semmoisina, että Etelä-Savossa meillä on hyvin paljon siinä niin kuin mahdollisuutta tehdä kehittämistyötä ja päästä eteenpäin, ja meillä on osaamista siinä. Ja samoin sitten nämä taas kerran kumppanuussana tulee tässä myös tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämispuolella. Kumppanuudet on niitä keskeisiä asioita, ekosysteemit ja jopa niin kuin tällaista hyvinvointialan klusteria voidaan lähteä tavoittelemaan meidän maakunnassa. Meillä on osaajia
osaajia siihen paljon. Yhteisöllinen innovaatiokulttuuri ja sitten Etelä-Savo tässäkin yhteydessä voidaan nähdä semmoisena mainiona testialustana monenlaiseen kehittämistoimenpiteeseen. Ja niin kuin Merja tuossa mainitsi niitä tahoja, ketkä näitä asioita tavoittelevat, niin näissä kaikissa minun esittelemissä kokonaisuuksissa niin se kenttä on tosi laaja. Eli se on siitä niin kuin julkinen sektori hyvin laajasti, totta kai yhdistykset, järjestöt, ihan kulttuuritekijät, luovan alan toimijat, hyvinvointialue ja kaikki osaamis- ja TKI-toimijat tosiaan ovat niitä, jotka sitten toteuttaa näitä asioita. Mutta tässä minun osuuteni, kiitos ja annan kapulan Markolle, ole hyvä. Hyvä, kiitos Eveliina. Hyvää päivää. Minunkin puolestani olen siis Marko Tanttu, aluesuunnittelupäällikkö täällä Etelä-Savon maakuntaliitossa. Ja nyt käyn sitten läpi maakuntaohjelman toimenpiteitä ja tavoitteita hyvän toimintaympäristön kehittämiseksi. Ja silloin puhutaan ensinnäkin maankäytön suunnittelusta ja toiseksi sitten liikennejärjestelmän kehittämisestä. Aloitetaan tästä maankäytön suunnittelusta. Maakuntaohjelmassa yhtenä painopisteenä on tuo energiastrategian mukaisten painopisteiden toteuttaminen maakuntakaavoituksen ja yleiskaavoituksen keinoin. Maakuntakaava on sitä maakuntaliiton toimialaa ja sitten kunnat vastaavat tuosta yleiskaavoituksesta. Ja maakuntakaavan osaltahan tilanne on se, että meidän on tarkoitus aloittaa tässä kevään aikana kokonaismaakuntakaavan uudistaminen ja siellä varmasti yhtenä painopisteenä tulee sitten olemaan tämän energiastrategian mukaisten painopisteiden toteuttaminen ja yhteensovittaminen muuhun maankäyttöön. Silloin puhutaan varmasti niin kuin näistä puhtaan energian tuotantomenetelmistä eli aurinko- ja tuulivoiman sijoittumisesta muuhun yhdyskuntarakenteeseen sekä sitten tietysti näiden energiaa kuluttavien toimintojen sijoittumisesta eli erilaisten niin kuin datakeskusten tai muiden energiaintensiivisten toimintojen sijoittumisesta tänne maakuntaan ja luodaan edellytyksiä niitä ja sitten kunnat niitä tarkentavat sitten omissa yleiskaavoissaan niitä maakuntakaavan linjauksia. Kaiken kaikkiaan niin kuin tässä maankäytön painopisteissä niin keskiössä on ilmastonmuutokseen ja sitten myös luontokatoon vastaaminen, yrittää sitten löytää keinoja sopeutua näihin kriiseihin. Mukana on myös tuo väestörakenteen muutos, joka oli sitten tämä älykäs sopeutuminen on myös keskeinen osa Etelä-Savossa. Ja älykäs sopeutuminenhan oli sitten yhtenä painopisteenä myös TEMistä tulleessa ohjeistuksessa, kun laadittiin maakuntaohjelmaa. Ja maakuntaohjelmassa tavoitteena onkin varmistaa Etelä-Savon toimintaympäristön toimivuus kestävästi ja vastata maankäytöllisesti ilmastonmuutokseen, luonnon monimuotoisuuteen ja luonnonvarojen kestävään käyttöön sekä huolehtia siitä, että maakunta on edelleen vetovoimainen niin yritysten kuin uusien asukkaiden näkökulmasta. Keskiössä maankäyttösuunnittelussa on ennakoitavuus ja yhteensovittaminen ja tavoitteena on myös ottaa sitten asukkaat, yritykset ja kaikki sidosryhmät monipuolisesti mukaan osallistamalla kaikkia tähän suunnitteluun. Maakunnallisesti näitä kestävän kehityksen ratkaisuja linjataan maakuntakaavassa, niin kuin tuossa totesin, ja tosissaan kokonaismaakuntakaavan uudistamistyö on lähdössä liikkeelle. Maankäytön osalta valinnat ja mahdollisuuksien hyödyntäminen on pitkälti meidän eteläsavolaisten omissa käsissä ja on pitkälti kuntien ja maakuntaliiton perustehtävää, jota tehdään rajallisilla resursseilla tällä hetkellä. Ja varmasti tässä kohtaa meidän täytyy tehdä vahvasti alueella yhteistyötä eri toimijoiden kesken ja luoda niitä yhteisiä
tavoitteita ja linjauksia. Siirrytään sitten tuonne liikennejärjestelmän kehittämisen puolelle. Nämä maakuntaohjelman liikennejärjestelmän kehittämistavoitteet vaikuttaa ensisilmäyksellä hyvin vahvasti siltä, että nämä olisivat valtion väyläverkkoa koskevia ja sitä kautta edunvalvonnallisia asioita. Näin hyvin pitkälti onkin, mutta kyllä kunnillakin on oma merkittävä roolinsa myös liikennejärjestelmän kehittämisessä. Kunnat huolehtii siitä katuverkosta ja liittymisestä sitten siihen valtion väyläverkkoon ja näin edistävät sitä hyvää liikenneympäristöä. Valtaosin sitten kunnat meidänkin alueella huolehtii näistä kevyen liikenteen olosuhteista ja joukkoliikenteestäkin jossakin määrin. Yksi, mikä maakuntaohjelmassa on nostettu ja on tätä päivää, niin on nämä toimintavarmat nopeat liikenneyhteydet. Ne on yhä enenevässä määrin perusedellytys kaikelle yritystoiminnalle ja ihmisten sujuvalle arjelle. Digitaaliset palvelut lisääntyy ja yhä enemmän uudet digitaaliset palvelut asettavat vaatimuksia tietoliikenneyhteyksille ja varsinkin niiden tietoliikenneyhteyksien nopeudelle ja sitä kehittämistyötä, että meillä varmasti kaikilla on käytössä hyvät ja nopeat tietoliikenneyhteydet, niin täytyy tulevina vuosina tehdä. Kaiken kaikkiaan tämä kestävä liikennejärjestelmä ja toimivat yhdessä tukevat arjen sujuvuutta ja vahvistavat maakunnan saavutettavuutta. Maakunnan ulkoinen saavutettavuus edellyttää sitä valtion väyläverkoston eli rata- ja tieverkon kehittämistä. Ja yksi, mihin on tulevina vuosina toivottavasti valtio pystyy yhä enemmän panostamaan, niin on se väyläverkkojen kunnossapito niin vähäliikenteisellä tieverkolla kuin rautatieverkolla, jotta voidaan sitten varmistaa meidänkin alueen elinkeinoelämän toimintaedellytykset ja raaka-ainekuljetusten toimivuus koko maakunnan alueessa. Ja ehkä vielä loppuun, että tietoliikenneyhteyksien sekä rata- ja maantieverkon kehittämisessä maakunnan toimijoilla tulee olla maakuntaohjelman slogania mukaillen yhtenäinen näkemys, jota viedään sitten yhdessä määrätietoisesti eteenpäin edunvalvonnalla. Maakunnan näitä kärkihankkeita ei ole suinkaan määritelty tuossa maakuntaohjelmassa, vaan maakunnallisessa liikennejärjestelmässä. Ja varmaan tässä seuraavan 4 vuoden aikana meidän on tarpeen tarkastella sitä maakunnallista liikennejärjestelmäsuunnitelmaankin ja miettiä sitä meidän hankelistausta kokonaisuutena ja ehkä tehdä vaikka tämmöinen valtakunnallista liikennejärjestelmäsuunnitelmaa mukainen 12 vuoden toimintasuunnitelma ja hankelistaus, minkä mukaisesti sitten valtion väyläverkkoa pitäisi kehittää Etelä-Savossa ja sen mukaisesti sitten toimijoiden kesken tehtäisiin yhtenäisesti sitä edunvalvontaa. Toisaalta tämä liikennejärjestelmän kehittäminen kytkeytyy vahvasti myös edellä olleeseen ennakoivaan maankäytön suunnitteluun, jossa luodaan niitä edellytyksiä liikennevirtoja synnyttäville toiminnoille ja tunnistetaan myöskin liikenneverkkojen kehittämistarpeita. Ja tätä kautta se ennakoiva maankäytön suunnittelukin sitten toimii perusteena sille tuleville liikennehankkeille. Yhtenä maakuntaohjelman painopisteenä on myös monipaikkaisuus ja tavoitteena on tehdä Etelä-Savosta monipaikkaisuuden mallimaakunta edistämällä etätyötä ja erilaisia työnteon ja sijoittumisen malleja. Ja juurikin tällä viikolla Maakuntaliitto jätti esityksen ministeri Puistolle tämmöisestä pilottikokonaisuudesta monipaikkaisuuteen liittyen. Muita tämmöisiä mahdollisia malleja voisi olla kotiseutumarkkinamalli, jota voisi lähteä viemään eteenpäin täällä Etelä-Savossa.
Ja jos Merja haluaa tuossa kertoa tarkemmin tuosta puistolle jätetystä esityksestä loppupuheenvuorossaan, niin ole hyvä vaan.